Usein projektoriin ilmestyy kuva tietokoneesta itsestään, mutta joskus sinun pitää määritellä itse. Paina Windows-painiketta ja sen jälkeen P. Tämän jälkeen voit valita näiden neljän vaihtoehdon välillä, joko niin, että näkyy vain tietokoneella, tai että sama näkyy tietokoneella ja projektorilla, tai että käytössä on laajennettu näyttö, eli eri kuva molemmissa, tai että ainoastaan projektorissa näkyy kuva, mikä toimii parhaiten silloin, kun katsot videomateriaalia.